Yo man, Chicago! Päärynä! Tää on paska tää applikaatio. Donaterahti menee piriin. Todellakin vittu. Missä Tatjana? Svetlana. Mä joka päivä töitä teen! Joka aamu mä 12 aamulla herää! Mikä vittu toi on vittu? Kattokaa ton vittu matohiuksia, saatana. Vittu mikä matopoika, saatana. Läppä! Mä en usko, mulla on pahalla tossa on paha. No läppä oli vittu, mitä? Mitä? Mitä te lässytätte vittu, hä? Tiedätkö mä osaan tehdä monta versioa? Mä osaan monta versioa tehdä, saatana. Mä oon vittu mikä mies. Ja mä oon vittu kerran lippuun pelleen vittu. Eikin, ette olitte siellä. Hama runkari! Onks mun kortilla rahaa, kun tiedätkö kaikki on silleen aina silleen, että sulla on rahaa! Mut oikeesti mulla ei oo vittu penniikään ja vittu mua vituttaa! Tolla kattoo! Kuvaat sä jotain? Häh? Kuvaat sä jotain? En sulla ainakaan. Voinko sä mennä vittuun siitä? No. Häh? Mikä vittu ongelma sulla on vittu? Voinko sä laita kameralla vittu? Niin, siellä muokaa. Miten niin vittu? Mitä asiaa vittu? Vittu Ei se mitään vittu. Mä otan tuplamaku piirtona. Niin, se voi ohitella. Mä olin teet ennen. Ai kun sä istuit tossa. En mä istunut. Mä seisoin, kun mä luulin, että noi on jonos, mutta ei ne Mä olin ollut. istumassa tossa pöydällä, sit hän vaan kiilasi. No mene sitten, ei mikään hätä vittu. Syötä poikaystävästä samaan aikaan, kun sä ihmet sitä tuttiin. Nyt nää tulee jotain lörpöttää. No silleen, täällä se on live-kuva. Tiedätkö vaikka itse kuvaa salaa aina? Joo vittu sitä sun tätä ja tällaista ja tänne. Mitä? Sano vaan, että moi. No terve. Kaikki ok. Häh? Mitä? Onko kaikki hyvin? Mitä se sulle kuuluu? Vittu mikä idiootti.